Moikka! Marianne tässä Pohjolan taikasta. Ja nyt on joulukuun lopun, talvipäivän seisauksen ja vuodenvaihteen energioiden tulkinta-aika. Eli tällä viikolla kun mä teen tätä, niin on talvipäivän seisaus 22.12.2023. Ja sehän on voimakas porttipäivä. Ja tuntuu, että ne energiat on tässä tuntunut jo pidemmän aikaa. Ja tähän alkuun näytän joulukuun voimakortin vielä. Ja musta tuntuu, että tämän kortin energia on vasta nyt kunnolla ajankohtainen. Et alkukuusta on ainakin itsellä ollut aika paljon haasteita. Ja jotenkin tuntuu, että energiat on ollut ihan semmoisessa mylläyksessä. On ollut vaikea löytää sitä omaa energiaa. Mutta tästä kortista on ollut mulle semmoista iloa, että tää veden voitelussa. Eli vesi auttaa puhdistamaan ja lempeästi hoitamaan ja kuljettamaan kohti uutta. Hengittäminen on helpompaa. Kun pysähtyy hengittämään, niin hengittäminen toki on helpompaa. Ja sitten tämä lause, mikä tässä on, että älä suhtaudu ajatuksiisi liian vakavasti. Ja edessä on odotettu elämänmuutos. Eli mä koen, että tämä energia on se, millä me lähdetään vuoden vaihteeseen ja uuteen vuoteen 2024 myöskin. Toki askartelen uudet kortit tuossa uuden vuoden aikaan, mutta mulla on jotenkin semmoinen vahva tunne, että tämä niinku saattelee meidät siihen uuteen vuoteen. Et jos on niinku paljon haasteita, niin mielihän lähtee sitten pyörittämään kaikenlaista juttua siellä, niin sen mukaan ei kannata suhtautua omiin ajatuksiin liian vakavasti, niihin vaikeisiin niinku keloihin, mitä siellä mielessä voi olla. Ja tarkoitus on, että hengittäminen olisi helpompaa ihan niinku, symbolisestikin. Ja edessä on odotettu elämänmuutos. Ja tuosta tulee semmoinen olo, että meitä jotenkin valmistellaan siihen elämänmuutokseen, mikä on ensi vuonna. Toki joillain voi olla jo nyt ajankohtainen. Mutta kannattaa muistaa, että tämä veden voitelussa nyt tässä joulunpyhien aikaan. Katsotaan sitten, mitä kortit haluaa sanoa meille. Mä otin tähän nyt sellaisia taianomaisia omasta mielestä hyvin niin kuin joulun aikaan sopivia korttipakkoja, mitä nyt toki muutenkin käytän, mutta koska mä rakastan sellaista taikaenergiaa. Niin aloitetaan mun lempipakalla. Kyle Gray, Gateway of Light Activation oraakkelipakka. Eli valon aktivaatioportit. En ikinä osaa suomentaa tätä kunnolla. Mutta näissä on semmonen kosminen, ihanan hoitava taianomainen energia. Ja siinä marraskuun lopun tulkinnassahan oli joidenkin karmasyklien päättymisestä. Ja kyllä on ollut aikamoista mylläystä myös niin kuin se energiatasolla ja ihan fyysisilläkin tasoilla. Se tavallaan tiettyjen syklien päättyminen. Et ei ne välttämättä aina niin helposti ja taianomaisesti käy. Mutta on ihana sitten aina palautua tähän, niin kuin, mitä siellä on kaiken taustalla. Siihen rakkauteen, taikaan, sielun energiaan.
Mitä meille halutaan kertoa tähän talvipäivän seisaukseen, jouluun, uuteen vuoteen? Tuosta tuli vierekkäiset kortit. Akaasiset aikakirjat. Clearing old stories, releasing past lives, freedom. Tämä on tullut tosi monta kertaa tämän vuoden aikana. Ja todellakin nyt viimeistellään edelleen niitä karmasyklejä. Ja ne muuttuu monilta ihan sieltä akaasisista aikakirjoista asti. Eli ne vanhat tarinat puhdistuu. Releasing past lives, eli niin kuin vanhat elämät vapautuu sieltä meidän energiajärjestelmästä ja alitajunnasta. Ja me ollaan vapaita ihan uuteen sykliin. Order of Melchizedek. Embraced by light, mission uncovered, don't give up. Mä en tiedä tästä, että mikä tää on niin kuin teoriatasolla. Ei ole tuttu mulle. Mutta niin kuin valon syleilemä missio, paljastettu missio, älä luovuta. Eli ollaan valon syleilemiä, nyt ei kannata luovuttaa. Se tarkoitus ja missio ja elämäntehtävä on paljastunut tai paljastumassa. Niiden haasteiden takana oleva missio on paljastumassa tai paljastunut ja ollaan embraced by light, eli ympäröity, syleilty valolla. Ihan mieletön energia tulee tässä. Tää valoportaali. Ja ei kannata luovuttaa nyt tässä vaiheessa. Et ne haasteet on ollut sitä puhdistusta. Monet on tänne tässä ajassa inkarnoitunut sitä puhdistusta varten. Ja vaikka välillä voi tuntua, että onko tämä vaan pelkästään tätä putsausta ja putsausta ja putsausta, niin päästään myös nauttimaan elämästä. Ja se hengittäminen muuttuu helpommaksi. Ei kannata uskoa niitä kaikkia ajatuksia ja edessä on odotettu elämänmuutos. Antaa sen veden voidella ja hoitaa. Mä oon tehnyt sellaisia lyhyitä aamukävelyitä, tossa on 200 metrin päässä. Semmonen iso puro tai melkein joki, missä on käynyt vähän hengittelemässä. Ja muistin ton kortin siinä vaiheessa. Mietin, että nostanko vielä tästä pakasta. Ehkä mä otan nyt tosta lohikäärmekorttipakasta tähän väliin. Elikkä nää on Diana Cooperin lohikäärmeopaskortit. Haluaisiko lohikäärmeet tulla meille tuomaan tätä joulun taika-energiaa? Niin olisi hyvä keskittyä. Talvipäivän seisaus, joulu, uusi vuosi. Ihan sinne loppiaiseen asti nämä energiat. Ja toki varmaan tietyllä tavalla saattelee koko ensi vuodelle. Noi ja toi. Arcturuksen oranssikultainen lohikäärme avaa sinut uuden kultaisen aikakauden tiedolle. Kanna mukanasi tulevaisuuden energiaa, ole valomajakkana muille.
Tääkin on saattanut tulla tässä vuoden aikana. Eli tää kaikki aina valmistelee meitä niihin uusiin sykleihin ja siihen, että me kannetaan täällä mukanamme sitä parantumisen energiaa. Ei tarkoita sitä, että täytyisi parantua kaikista omista haavoista, vaan se, että me ollaan sillä matkalla. Ja silloin me ollaan myös valomajakkana muille. Hopeinen lohikäärme valaisee mahdollisuutesi korkeammalla valolla. Saa yhteys käyttämättömiin voimavaroihisi, katsele sieluusi, näe korkeammat mahdollisuutesi. Aivan ihana. Eli kehotetaan pysähtymään ja siinä talvipäivän seisauksen aikaan varsinkin. Yhdistymään sinne omaan sisimpään. Ja muistamaan se oma potentiaali. Mitä voimavaroja siellä on käyttämättä? Toki jos on tosi haasteellista, niin voi olla vaikeaa päästä kiinni niihin omiin voimavaroihin. Mutta nyt olisi sen aika. Joulun pyhien aikaan antaa itselle lupa pysähtyä itsen äärelle ja luoda uutta. Saamalla yhteys niihin omiin käyttämättömiin voimavaroihin ja luodaan sitä uutta. Tämä hopeinen lohikäärme valaisee mahdollisuutesi korkeammalla valolla. Eli ne mahdollisuudet tulee esiin sieltä. Tässä oli myös se Mission Uncovered. Näissäkin on vähän samaa energiaa, samoja värejä. Ja tää lohikäärme pitelee täällä tämmöistä niin kultaista avainta. Ja se avain on avain siihen uuteen aikakauteen, siihen kultaiseen energiaan, mitä me sisimmässään kannetaan. Ainakin hyvin moni meistä, jotka kuuntelee näitä mun tulkintoja. Aika mahtavat. Ja tälläkin on joku tämmönen spiraalisauva kädessä tällä oranssikultaisella Arcturuksen lohikäärmeellä. Sen häntäkin on tommonen spiraali. Mutta toki tälläkin on. Mutta jotenkin tulee just semmonen, että vapaudutaan siitä spiraalista. Ja tää on samalla tämmönen taikasauva. Et me ollaan avautumassa uuden kultaisen aikakauden tiedolle. Ja me kannetaan sitä tulevaisuuden energiaa. Me ollaan muuttamassa tätä yhteiskuntaa. Siksi me ei välttämättä sovelluta tai sovita näihin muotteihin. Ja myös monien lapset tekee sitä työtä. Myöskin minun lapseni. Mutta uskalletaan rohkeasti olla sitä, ketä me ollaan. Tulisiko sit vielä? Mä halusin ottaa tähän nyt ihan nämä ekat enkelikortit, koska joulu on tietyllä tavalla enkelienergiaa myös, Kristusenergiaa, puhdasta valoa ja rakkautta. Niin tää on Doreen Virtuen Messages from Your Angels. Niin olisiko enkeleillä meille nyt jotain? Nämä on aika sellaiset käytännönläheiset kortit, niin olisiko jotain vinkkiä, niin kuin miten mihin kiinnittää huomiota, miten pääsis rentoutumaan tässä joulukiireiden lomassa tai hellittäessä.
ja miten päästään irti niin kuin vanhasta vuodesta ja toivottaa uusi tervetulleeksi. Pitää sekoittaa vielä. Ei meinannut nousta mikään kortti, silloin mä yritän sekoitan uudestaan. Jokaisella on oma tapansa nostaa kortteja. Mä aina näen, mikä kortti sieltä haluaa tulla. Nyt. Tulikin 3. Maija. Schooling, study and education help your life's purpose and personal growth at this time. The angels will guide you and help you with this process. Eli koulunkäynti, opiskelu, koulutus auttavat sinua elämäntehtävässäsi ja persoonallisessa kasvussasi tällä kertaa. Enkelit opastavat ja auttavat sinua tässä prosessissa. Eli jos innostaa jonkun uuden opiskelu, niin tämä on niin kuin hyvä merkki, että todellakin sitä kohti. On se sitten virallista tai ei virallista kursseja, ja mitä vaan mikä kutsuu. Sitten patience. Now is the time to learn, study and gather information. Enjoy being a student because in the future you will synthesize your knowledge into action. Eli kärsivällisyyttä. Nyt on aika oppia, opiskella, koota informaatiota. Nauti olostasi opiskelijana, koska tulevaisuudessa tulet syntetisoimaan sinun tietosi toimintaan. Aika hyvin tukee kyllä toisiaan nämä. Eli nyt on vielä, niin, no se on sitä, että meitä valmistellaan sinne. Että on se oppimatka tietyllä tavalla menossa. Puhdistetaan vanhaa ja opiskellaan uutta ja tuodaan sitä uutta tietoa tänne meidän sielusta. Pysähdytään sielun äärelle. Ja sitten on vielä Akasha. You are a spiritual teacher. You have the ability to counsel others and help them awaken their spiritual gifts and divine life mission. Eli monet teistä, jotka tätä katsoo, saattaa olla niin sanotusti henkisiä opettajia. Sinulla on kyky niin kuin konsultoida tai mä en tiedä miten toi suomennetaan, counsel others, mutta niin kuin jotenkin haastatella, nähdä muista niin kuin asioita ja auttaa heitä avautumaan omille henkisille lahjoilleen ja omalle henkiselle niin kuin elämäntehtävälleen. Ja jotenkin mulle tulee siitä se just, että sillä omalla valolla, omalla tietoisuudella ei sillä että tyrkyttäisi kellekään mitään niin kuin valmista pakettia tai omaa juttua, vaan silleen, että auttaa muita löytämään sen niiden oman jutun. Mutta tätä kohti jotenkin musta tuntuu, että nämä on jo niin kuin ensi vuoden alun juttuja. Mutta nyt ehkä niin kuin isoimpana itselle tuli tästä mieleen just tämä niin kuin pysähtyminen oman voiman äärelle. Se valaisee mahdollisuutesi korkeammalla valolla. Saa yhteys käyttämättömiin voimavaroihin. Jotenkin sen uuden luominen siitä niin kuin omasta energiasta käsin. Siihen yhdistyminen. Ja sitten toki sen uuden opiskelu, mikä resonoi.
Kiitos. Aivan ihanaa joulua teille ja uutta vuotta ja nähdään ensi vuoden puolella.